No niin, tällainen nopea ohjeistus videoaiheesta, kuinka kohdennetaan erikseen miksattu ääniraita videotallenteeseen. Eli mulla on tässä iMovie-ohjelmassa nyt on tuotuna tuo alkuperäinen videotallenne tuohon sen kameran äänen kanssa, ja sitten mulla on siitä erikseen sitten miksattu ja tallennettu moniraitamateriaali tässä joka biisi erikseen, eli ikään kuin lainausmerkeissä studiotallenne näistä biiseistä. Ja nythän olisi tarkoitus sitten saada ajoitettua yhteen, eli synkronoitua keskenään tämä kuvaraita ja erilliset audioraidat, ja täällä näkyy tämmöisiä niin kuin amplitudikuvaajassa huippuja, eli jokainen isku siellä musiikissa näkyy tuommoisena terävämpänä huippuna näissä graafeissa, ja se on hirveän iso apu tässä, kun kohdistetaan näitä raitoja keskenään. Sama on täällä kameran raidassa näkyy samat asiat periaatteessa, jos tuosta vähän suurennetaan, eli sielläkin on ihan nämä samat huiput siinä äänessä, voimakkaammat kohdat näkyy tuommoisina terävinä piikkeinä. Ja se on se, mitä mä käytän tässä ihan ensi alkuun karkeasti näiden kohdistamisessa. Ja tietenkin täytyy ensin kuunnella, että meillä on samasta biisistä kyse. Eli katsotaan mikä. Kyllä, mulla oli tässä heti tulollaan väärä ääniraita. Tässä lienee se oikea. Kyllä, nyt näyttää nämä aallot keskenään aika samalta, ja tuosta vaikka kun kohdentaa kursorin tuon piikin alkuun kameran raidassa ja siirtää tämän ihan silmämääräisesti jotakuinkin tällainen samaan kohtaan tämän erillisen ääniraidan, niin nyt siellä on kohdakkain nuo asiat, ja sitten varmistetaan kuuntelemalla, että meillä on ääni ja kuva jotakuinkin yhtä matkaa kulkemassa. Voidaan kuunnella tuota alkuperäistä kameran ääniraitaa. Kyllä, kuulostaisi olevan ihan ja nyt tässä on tää pelkkä studiotallenne. Usein tuonne kameran mikrofonikin on poiminut jotain käyttökelpoista, niin voidaan sitä miksata pieni osuus tuonne mukaan, jos sillä saadaan vielä jotain sopivaa yksityiskohtaa sinne mukaan. Noin. Nyt kuulostaisi ja näyttää siltä, että meillä on kaikki ääni ja kuva keskenään synkassa. Eli tuo on tosiaan tuo kameran oman mikrofonin tallentamasta raidasta melko helppo katsoa sitten se kohdistus heti ensi alkuun ja sitten vielä kuuntelemalla varmistaa. Isolla zoomilla näkee sitten hyvin tuon, että siellä on noiden äänten alukkeet jotakuinkin samassa kohtaa. Eli ei se sen kummempi taikatemppu ole. Good luck!